Muu Suomi ilmestyy kaikissa kanavissa, myös Facebookissa. Kehä ykkösen sisäpuolelta löytyy kauppakeskus Tripla. Sen viidennessä kerroksessa sijaitsee tyylikäs showroom, jossa esitellään salli-istumakonseptia. Se koostuu salli-satulatuoleista ja sähkösäädettävistä työpöydistä. Mutta sallin tarina ei suinkaan ala täältä Kehä ykkösen sisältä, vaan Rautalammilta Sahalan kartanosta. Veli Jussi, eli Vessi Jalkanen, on Salli Systems -yrityksen perustaja ja innokas ratsastaja. Idea satulatuolista syntyi juuri tämän harrastuksen ansiosta. Eli tässä satulassa on tämä istumaterveyden fysiologia ja anatomia huomioitu. Eli tässä on rako keskellä, jolloin se painaa vähemmän lantion pohjassa olevia herkkiä kudoksia ja niiden tiehyveitä. Ja se tuntuu mukavuutena ja tietysti pidemmän päälle genitaaliterveysetuna. Sahalan kartanossa valmistetaan maailmalle tutkitusti terveellistä sallituolia, mutta Vessi Jalkasen mukaan kysymys on paljon suuremmasta asiasta, kokonaisesta istumaterveydestä. Tuolivalmistus alkaa nahan leikkuusta. Nahka on luonnon materiaali, siinä on paljon vaihtelevuutta. Lehmät on puskenut toisiaan. Ja siellä on arpia ja pieniä heikkouksia ja näin. Ja nahkaleikkaaja pitää valita sitten 3 eri laatuluokkaa siitä nahkasta hyvin tarkasti ja samalla minimoida se hukka. Me lähdetään siitä, että tämä istuinpäällinen kestää 50 vuotta, niin voitte kuvitella vaan, että miten paljon tulee vetoa ja rasitusta niihin saumoihin ja siihen nahkaan. Eli se pitää olla todella niin kuin laadukkaasti tehty. Me käytetään huippulankoja ja ne venytys lujuudet ja muut on siinä tarkkoin mitoitettu niillä reunanauhoilla ja muuten, kun leikataan, ommellaan tämä kasaan. Ja siinä sen ompelotyön laatu on aivan hirmu keskeistä, että jos tämä tuoli rupeaa ratkeilemaan sieltä 5 tai 7 vuoden päästä, jolloin takuu on voimassa ja niin tulee takaisin meille, niin se on niin kuin taloudellinen katastrofi. Ja tämän tuolin kohdallahan me sanotaan, että me niin kuin ollaan sitä mieltä, että tämä istuinpäällinen tulee kestämään se 50 vuotta. Työn pitää olla sen mukainen. Verhoilutyö on se, jossa tuoli varsinaisesti pannaan kasaan. Me on saatu alihankkijalta se pelti, itse on liimattu ne pehmuste siihen päälle ja sitten tulee tämä millilleen suunniteltu, leikattu ja ommeltu päällinen siihen ja vaatii todella paljon näppivoimaa ja osaamista ja tekniikkaa, hiottua, koettua tekniikkaa ennen kuin saadaan ensimmäinenkään kaupallista laatua oleva istuinpäällinen laitettua. Meillä on itse suunniteltu ja patentoitu tämän tuolin sisämekanismi ja siellä on monta liikkuvaa osaa ja sen kokoonpano on äärimmäisen tärkeää ja tarkkaa puuhaa, että siellä kaikki sitten nämä jarrut, lukitukset, leveyden säädöt ja muut useat liikkuvat osat toimii sitten häiriöttä seuraavat vähintäänkin 10 vuotta, mieluiten 20 vuotta siitä kokoonpanosta eteenpäin. Tämä istumaterveys pyrkii niin kuin jäljittelemään ihmisen luonnollisia asentoja. Ja mehän kaikki tiedetään, että seisominen ja käveleminen on yläkropalle kaikkein helpointa. Me ollaan hyvässä ryhdissä. Kävellessä me ei tarvita tukea, eikä myöskään tasapainoisessa istumisessa me tarvita tukea, koska yläkroppa pitää olla samassa asennossa kuin seisoissa. Heti kun meillä menee selkä pyöreäksi, moni asia menee väärin. Ja mutta jotta me saataisiin niin kuin selkä hyvään ryhtiin, niin meidän pitää viedä reidet 45 asteen kulmaan alaspäin. Mä näytän ihan kohta. Ja kun me pannaan ne reidet sinne 45 asteen kulmaan alaspäin, meidän lantio kääntyy niin kuin eteen ja sitten meille tulee tämä hyvä ryhti. Ja nyt tämä tuenta vaan pitää tehdä lantiosta niin, että se häiritsee mahdollisimman vähän lantiossa ja sisäreisissä olevia pehmytkudoksia. Tämä teidän satulatuolinne on ainakin mun tapauksessa halkaistu keskeltä kahtia. Mikä ihmeen takia?
No, se on sen tärkein syyn takia, että ainoat turvalliset paikat, mihinkä meidän pitäisi yläkropan paino panna, on nämä meidän niin sanotut istuinluut. Ja kaikki kudokset siinä välissä, häntäluu, lantionpohja, genitaalit, inhoaa istumista ja litistämistä. Ja ei me voida niiden varaan panna painoa ilman, että me saadaan isoja haittoja. Nyt kun meillä on se rako, jota voi sitten yksilöllisesti vielä säätää, niin silloin me päästään siihen, että me paino saadaan nimenomaan istuinluille ja muita haittoja ei tule. Tässä on optimaalinen työasema, jonka minä toivon yleistyvän tulevaisuudessa, koska tähän on koottu kaikki ne istumaterveyselementit, jotka minun mielestä on tärkeimpiä. Ensimmäisenä on tietysti tämä istuminen, joka säädetään niin, että se on yksilöllisesti sopiva ja että se takaa tämän hyvän ryhdin rennosti. Toinen on tämä mahakolo, joka aiheuttaa sen, että minä saan kyynärpäät vartalon molemmin puolin, jolloin minun hartiat rentoutuu suoraan alaspäin. Kolmas on tämä pehmike, joka on mukava ja lämmin, jolloin mä voin raskaasti laittaa kädet tätä varten ja koko hartioiden olkapäiden paino jää niin kuin näiden pehmikkeiden varaan. Samaten tämä hiirikäsi. Sitten meillä on tässä kolme monitoria. Ja nämä kolme monitoria takaa sen, että mulla voi olla yhtä aikaa useita asiakirjoja auki, jolloin minä vähän stressaannut vähemmän, kun minun ei tarvitse niitä klikata sisään ja ulos. Ja kaiken lisäksi minä saan niskalle tässä paljon harjoitusta, kun minä saan kattelen tätä eri puolilta, jolloin minun niskalihakset saa tarpeellista liikettä. Ja sitten tässä on kaikkein yllättävimpänä ominaisuuksena tämmöinen AutoSmart-automatiikka. Eli minä voin tästä esimerkiksi nyt päättää, että minä rupean seisomaan. Ja minä klikkaan seisoma-symbolia tuossa, niin tämä säätyykin nyt seisoma-korkeuteen ja monitori säätyy just sille korkeudelle, kun minä olen sen alun perin säätänyt. Ja nyt tämä on mulla lukukorkeudella. Ja sitten kun minä rupean tällä kirjoittamaan, niin minä olen säätänyt tähän neljä näppäimistä 3 sekunnin sisällä, niin tämä säätyykin äkkiä nytten optimikirjoituskorkeudelle, jolloin se menee vähän alemmaksi, minun hartiat rentoutuu ja monitorit säätyy siihen kirjoittamiseen optimikorkeudelle. Jos minä nykäsen näppäimin, se palautuu 180 sekunnin kuluttua. Ja sitten kun minä seison, niin minä voin myöskin käyttää tämmöistä jalkatukea täällä, jolloin mä voin venytellä vähän näitä pohkeita ja liikutella lantiota, että siitä seisomisestakaan ei tule staattista. Ja sitten kun minä olen seisonut, se mikä minun suositus on 10-20 minuuttiin vaan, ei tuntikausia, vaan seisotaan vaan lyhyissä pätkissä, niin sitten minä taas palaan niin kuin tähän istumamoodiin ja sitten teen siinä töitä. Ja äärimmäisen tärkeästä tehdä myöskin muuta liikuntaa. Sitten mulla on tuossa kamerat ja kuulokkeet, että minä voin tehdä sitten Teams ja muita meetingejä tuolla monen metrin päässä ja samalla tehdä jumppaa, kun minä teen Teams-meetingejä. Kaikki nämä tekniikat on niin kuin tähän ympätty ja tällä tavalla saadaan tämän hetken tiedon mukaan maailman paras optimaalinen työase. Mut kuinka paljon totuttelua tämmöinen uudenlainen istuminen vaatii? Teillä on vallankumouksellisia uusia työhuonekaluja. Onko niiden käyttöönotto vaikeaa? Pitääkö sun treenata vähän etukäteen? Minä sanon aina, että parin päivän päästä sä vihaat tuolia. Eli takapuoli on kipeä, reiden lähentäjät on arat, selkälihakset on väsynyt, kun selkäkin joutuu töihin. Viikon päästä sinä alat tajuta, että hei, tässähän voi olla jotain järkeä tässä jutussa, kun alkaa jotain positiivista tuntua. Kuukauden päästä sä oot tosi vihainen itsellesi, miksi mä en ottanut tätä 10 vuotta sitten? Niin, ja teillä on aika hyvä puoltolause, että lääkärit, terveysala käyttää näitä tuoleja yhä kasvavassa määrin ja suuressa määrin. Kyllä. Ja sitten kun siirrytään perinteisestä ergonomiasta ja asennosta hyvään ergonomiaan, niin tuottavuus kasvaa ei 1 tai 2 tai 5%, vaan 10%. Ja se tulee siitä, että ensinnäkin sen jälkeen alaselän vaivat, joita 5 miljoonalla suomalaisella on 800 000 joka päivä, mutta myöskin sitten iltapäiväväsymys, joka tulee siitä huonosta istumisesta ja sen aiheuttamasta nestekierron haitasta, niin sekin myöskin jää pois. Eli meillä aivan dramaattisesti nousee tuottavuus tämän paremman ergonomian takia.
Tämä vaikuttaa myöskin ihmisen suolistoon. Miten? Erittäin merkittävästi. Nythän ihmisen suolistohan toimii sillä tavalla, että ruokaa menee suoleen, mutta jos ihminen ei liiku yhtään, niin aivan varmasti suolen toiminta huono. Meillähän hengitys pumppaa koko ajan ylös alas ja hieroo suolistoa. Meillä vatsalihakset hieroo suolistoa, kun me liikutetaan keskivartaloa. Meillä on myöskin tämä peristalttinen liike suolessa, joka toimii huonosti. Mikä on peristalttinen? Peristalttinen liike on semmoinen aaltomainen puristeleva refleksi, joka menee suoliston läpi lakkaamatta. Ja se toimii tietysti huonosti, jos me ollaan tällä tavalla niin kuin kasassa, jolloin yläkroppa panee painetta tuonne vatsaonteloon, niin eihän siellä tietenkään suolisto voi toimia kunnolla. Ja tämä hyvä ryhti ja tämä istumisen aktiivisuus, mutta myöskin liikkeelle lähteminen ja käveleminen, välillä seisominen, niin kaikki niin kuin helpottaa suolen toimintaa panna ruokamassaa nopeammin eteenpäin. Mun kansakouluopettajani 60 vuotta sitten oli siis oikeassa, kun sanoi, muista ryhti. Joo, mutta se ei vaan pinnistämällä pysy. Se pitää rakentaa se ympäristö semmoiseksi, että se hyvä ryhti pysyy luonnosta. Uskotaanko näihin asioihin tarpeeksi Suomessa, siis istumaterveyteen? Jotkut uskoo, jotkut ei. Että tämä firmahan on tehnyt aivan merkittävää pioneerityötä tässä asiassa ja valitettavasti meillä on paljon vanhakantaista ajattelua ja tämmöistä vähättelyä ja muuta, jota esiintyy myöskin virallisissa terveysorganisaatioissa valitettavasti. Mutta kun me esitetään tämä terveysammattilaisille, fysioterapeuteille ja muille, niin nehän ymmärtää se heti ja ne on heti niin kuin tämän asian puolella. Sitten löytyy ihmisiä, joilla on oman ammattinsa kanssa tämmöisiä niin sanottuja sitoumuksia, tai jotka ei haluakaan niin kuin omaksua uutta tietoa, niin niiden kohdalla tilanne on toinen. Muu Suomi ilmestyy kaikissa kanavissa, myös verkkosivuina. muusuomi.online 15 000 asukkaan Ylivieska on kuin ostajan unelma. Kaupungista löytyvät kaikki tutut jättimarketit, sekä monet erikoisliikkeet, niin asiakkaat tulevat ostoksille myös naapurikunnista. Ja erityisen vahvasti Ylivieska tunnetaan autokaupan keskuksena. Mutta löytyy kaupungista järeämpääkin palvelua. Jos sinulla on terästehdas ja tarvitset tulen kestäviä massoja, oikea osoite on Ylivieska ja Betker Oy. Mitä Betkeri tekee tänä päivänä? Me tuotetaan tulenkestäviä tuotteita. Eli metallurginen teollisuus on meidän pääasiakaskunta. Terästehtaat sitten Harjavalta tuolla Mikkelisulahtoon. Niin sinne tämmöisiä massoja ja rakenneosia tuotetaan. Eli näillä mahdollistetaan sitten toi teräksen tuotanto ja metallituotanto tuolla isoissa tehtaissa. Teidän liikevoittoprosentti on parikymppiä luokkaa, eli voisi ajatella, että varsin hyvää, niin minkälaisia haasteita sä näet tällä teidän alalla? No taloudellisesti menee kuitenkin aika mukavasti. No joo, meillä on ollut hyviä vuosia takana ja ollaan onnistuttu kyllä hyvin. Että kyllähän ne haasteitahan riittää, että se sinänsä, että kun me tämä ala, missä toimitaan, niin näissä kyllä saa tarkkaan valita raaka-aineet, mistä ne hommaa ja sitten, että miten nämä tuotteet rakennetaan, niin se on kuitenkin aikamoinen paletti pitää kasassa. Ja sitten, jos ajattelee tätä hetkeä, missä nyt eletään, kivaa koronakriisi päällä, niin kyllähän se globaalit ongelmat niin heijastuu meillekin, että kyllähän toi huolellinen pitää olla, että materiaalisaatavuus on hyvä, pystytään asiakkaan prosessit pysyy käynnissä ja sillä lailla. Minkälaisia ajatuksia sulla on tulevaisuudesta Betkerin suhteen? No kyllähän, no semmonen mun luonne on, että kasvua aina tavoitellaan. Että kyllähän niin kuin eteenpäin pitää päästä ja kyllä mä näen sen, että niin kuin meillä hyvät valmiudet on tästä kasvaa. Että miten näet itsestään kilpailijoihin verrattuna? Ilmeisesti pelurit ovat tuolla muualla maailmalla teillä. Joo, kyllä isoja on nämä meidän kilpailijat, jotenkin täällä nyt mitä Suomessa, että me ollaan Suomeen ainoa tämän alan ja tämän koko luokan toimija. Että käytännössä kilpailevat materiaalit tulee tuolta ulkomailta.
Ja tietenkin jos me kasvua haetaan ulkomailta, niin siellä oletettavasti on sitten niitä muita paikallisia pelureita, mutta kyllä me pyritään olemaan ketterä ja hyvin asiakasta ymmärtävä toimittaja, niin kyllä mä uskon, että me sillä löydetään sitten asiakkaiden luottamus. Antti Hautamäki aloitti yhtiön toimitusjohtajana vuonna 2013. Betker oli hänelle ennestään tuttu, sillä hän oli työskennellyt yrityksessä monissa eri tehtävissä, ja hänen edeltäjänsä Juhani Hautamäki oli hänen isänsä. Oliko tämä sukulaisuus kolmekymppiselle toimitusjohtajalle hyvä vai huono juttu? No varmaan se on molempia, mutta kyllä enemmän ehdottomasti sinne positiivisen puolelle se kääntyy tässä vaiheessa. Isä tosiaan teki pitkää uraa. Mitähän sitä tulee? 30 vuotta kun se nyt oli. No, alkuvaiheessa hän oli sitten hyvinkin paljon mulla mentorina siinä ja kyllä on kiitollinen mieli, että oli semmoinen mies mentorina. Kyllä. Ja muutenkin, että ehkä sitä toivoisi itse kullekin, kun joutuu valtaviin saappaisiin, että on joku tukemassa siinä ja isä oli kyllä hieno apu monessa hetkessä. Teillä on noin 30 työntekijää, joista puolet oli tuotannossa ja puolet toimihenkilöitä, eikö totta? Joo. Miten sä pidät huolta sun työntekijästä? Voi, se onkin niin kuin tiedät, niin se on helppoa hommaa. Ei todellakaan, mutta siis kyllähän me panostetaan paljon johtamiseen ja muutenkin pyritään kuuntelemaan henkilöstöä ja tietenkin työterveydet sun muut. Kaikki palvelut me pyritään pitämään mahdollisimman hyvässä kunnossa ja herkällä korvalla ollaan. Kun mainitaan sanat suomalainen teollisuus, mieleen tulevat sellaiset nimet kuin Kone, Nokia, Metsä Group, UPM tai Stora Enso. Mutta vähintään yhtä tärkeä rooli suomalaisten työllistäjänä on niillä 10 000 pk-yrityksillä, joista kukaan ei ole koskaan kuullut. Ylivieskalainen Premek tarjoaa suomalaisen vaihtoehdon laadukkaalle ohutlevymekaniikalle ja tuottaa konsernin sisällä innovatiivisia uuden ajan saunatiukaita. Menestyvällä ja kasvuhaluisella yrityksellä on kuitenkin pula työvoimasta ja toimitusjohtajan katse onkin kääntynyt nuorison puoleen. Miten näet tällä hetkellä? Itse törmätään aika usein siihen, että koulusta valmistuu ihmisiä tänne näin ja työelämä vaatii tätä näin. Minkä tämän hetken kouluelämä, niin kun vaatuu vaikka ammattikoulusta teille, niin onko se ihminen kuinka valmis vai pitääkö sitä paljon kouluttaa? Kyllähän ammattikoulu antaa hyvän pohjan. Se on niin kuin työkalupakki työelämään. Ja, jos ammattikoululla hakee tänne töihin, niin ne on etu siellä totta kai. Mutta meillä on paljon semmoisia, jotka on eri ammattikoulun tai väärän alan koulutukseen saaneet ja heistä sitten koulutetaan tällä lailla sopivia työntekijöitä. Niin kannattaisi niin nuortenkin selvittää ja tutustua siihen, että minkälaisia työpaikkoja kotiseutu tarjoaa ja hakea koulutus sille alalle, sit, jos haluaa kotiseudulle jäädä. Kyllä. No minkälaisia vinkkejä sanoisit nuorisolle, joka pohtii uravalintaa ja että voisikin olla tällainen ala, niin miksi tänne kannattaisi tulla? Meillä on ollut sellaisia tilaisuuksiakin täällä, että yläasteen ammatinvalinnan ohjaajat on pitänyt täällä esittelytilaisuuksia, että voi tutustua meidän tuotantoon ja minkälaista tämä meidän tekeminen on täällä. Ja toivon, että nuoret osallistuu näihin tilaisuuksiin. Miten tämä korona-aika on näkynyt teillä? Koska ainakin tiedän, että aika monilla firmoilla on mennyt vaikka nihkeästi ja joillakin menee taas tosi kovaa, niin mites teillä? Silloin kun reilu vuosi sitten korona iski kunnolla Suomeen, niin säikähdettiin kyllä tosissaan siitä, että mitenkä nyt käy. Ja ehkä semmoinen pieni hiljentyminen oli, mutta sen jälkeen tilanne muuttui päinvastaiseksi, että meillä on ollut töitä tosi paljon ja tällä hetkellä on enempi töitä kuin koskaan ennen. Ja se on tosi positiivinen asia, mutta se taas korona on tuonut jotakin negatiivisiakin asioita. Ja komponenttipula on yksi ja meidän kohdalla se näkyy parhaiten raaka-ainepulana, että meiltä raaka-aine meinaa loppua. Että välillä on väläytetty sitäkin, että joudutaanko tuotantoa ajamaan kesäaikana nyt alas, mutta nippanappa ollaan selvitty tästä tilanteesta, että ollaan saatu hankittua maailmalta uusista lähteistä raaka-ainetta, että tuotanto ei ole päässyt kärsiin. Mitäs raaka-aineiden hintakehitys on ymmärtänyt, että sekin on aika huipussa? Joo. Meidän tuotanto koostuu tuhansista eri nimikkeistä ja raaka-aineen hinnat on noussut
tammikuusta, niin joku raaka-aineet niin kaksinkertaistunut hinta ja hinnan korotuksia on tullut useamman kerran ja tämä tarkoittaa sitten, kun otetaan tilauksia vasta, että me joudutaan päivittämään hintoja ja sitten kun puhutaan tuhansista eri nimikkeistä, niin se työllistää meitä aivan älyttömästi tämä hintojen nousu ja hintojen päivittäminen. Teidän osuus on markkinoilla muutaman prosentin luokkaa. Miltä tulevaisuus näyttää tällä kiuasmarkkinalla? Nyt korona-aikana kiukaat on mennyt tosi paljon, että ihmiset kunnostaa omia saunoja ja meillä on liikevaihto kasvanut hyvästi. Ja ollaan tosiaan pieni tekijä kiuasmarkkinoilla, mutta talona ollaan kohtuu kookas. Että Premekki on kohtuu iso talo ja Premekillä on tarpeeksi leviät hartiat sitten kehittää tätä kiuaspuoltakin. Tuntuisiko siltä, että olisi motivaatiota saada ehkä myös kiuaspuolta jatkossa isommaksi? Molempia kasvatetaan, sekä tätä mekaanikaa sopimusvalmistuspuolta sekä kiuaspuolta. Okei. No mitäs tämä Ylivieska sitten sijaintinsa puitteissa, niin mitäs tämä sinusta näyttäytyy? Onko tämä hyvä paikka yrittää niin fyysisen sijainnin tai henkisen sijainnin puolesta? Ylivieska on tosi hyvä paikka yrittää sekä henkisen että fyysisen puolelta. Ja täällä on hyvät kulkuyhteydet, esimerkiksi meidän asiakkaat käyttää paljon rautatieyhteyksiä hyväksi, kun tulevat meille palaverinpitoon. Ja täällä Ylivieskan seutukunnassa on paljon tämän alan toimijoita. Ja tämän alan toimijat tukee toisiansa sitten. Täällä on meidän paljon sellaista toimintaa, joka tukee meidän omaa liiketoimintaa. Ja hyvä infrastruktuuri sitä kautta täällä toimia. Kuinka paljon teillä on töitä tuotannossa ja entäs toimihenkilöissä? Toimihenkilöitä meillä on noin 15 ja kokonaishenkilöstömäärä on noin 115. Okei, se on aikamoinen määrä. Täällä on kyllä valtavasti kyllä hallia, että kyllä tähän porukkaan mahtuu ja kasvuakin voisi periaatteessa lähteä tekemään. On, joo. Mutta mä oon kuullut, että teillä on aivan tosi upeita malleja, miten te pidätte huolta teidän henkilökunnasta. Kyllä, joo. Aikoinaan otettiin mallia Pekka Niskaa bonusohjelmasta ja olin kuuntelemassa Pekka Niskaa noin 15 vuotta sitten ja silloin heräsi ajatus, että miksei mekin voitaisiin tehdä samalla lailla kuin Pekka Niska. Maksetaan bonusta tietyistä asioista, esimerkiksi jos ei ole sairauspoissaoloa ja siitä maksetaan, jos lopettaa tupakan polton, siitä maksetaan ja jos ei polta tupakkaa, siitä maksetaan ja alkoholittomuudesta maksetaan myös. Sen lisäksi meillä on kannustavia toimenpiteitä henkilöstön terveellisiin harrastuksiin ja maksetaan esimerkiksi uimahallissa käynnit kaikille työntekijöille, voi käydä niin paljon kuin haluaa, kerran kuussa hierojalla käynnit ja jos osallistuu johonkin urheilutapahtumaan, missä on osallistumismaksut, esimerkiksi maratoni tai joku pitkä hiihto, osallistumismaksut maksetaan ja niin edelleen. No, tuo kuulostaa kyllä tosi hienolla, mutta olisikohan Pekka Niskalla ollut joku tämmöinen, että kun voittaa toimitusjohtaja jossain leuanvedossa vai miten se meni, niin siitä sai jonkun bonuksen, mitä teillä? Meillä ei semmoista valitettavasti ole käytössä tällä hetkellä.